kuuluu ääniä. No niin, eli vähän naksuu nää hommat. Eli joo, tämmöstä tässä sitten, että joo, eli tule vettä. Eli muuten on ihan mukavasti ja eli joo, eli tässä sitten ja nyt meillä olisi testissä, olisi tässä testissä tällaista olutta, no sanotaan tällaisessa testissä, eli Wagneri, mikä tämmönen kuin Wagner, jos tiedätte, sarjan piirretty on lehdissä, niin olut, hänen olut, Wagner olutta testissä olisi nytten tämmönen iso purkki, iso. Siihen se mahtuu. Iso. Piltti, iso piltti. 0,568 litraa. Olis siellä. Ettei puhuta ihan paskaa. Joo. Paskan jauhanta sikseen. Ja aletaan maistaa olutta. Ja tää on Olvin tuotetta. Eli näin tässäkin vietohdetta. Olvin tuote. Joo. Aletaan maistaa tässä sitten olutta. Naamioon. Hyvin on kylmää. Tästä sitten. Ihan samanlaista kuin jois Olvin olutta, ei mitään erikoisuutta. Jollekin on vaan eri. Tää on tehty vaan niinku tämmöseksi niinku hauskuutukseksi mun mielestä, että Olvi on Olvi ja tää on Olvi. Maistuu Olville, että voin sanoa, että ihan näppärän näköinen hyllyyn tämmönen niinku keräilytuote, että jos on niinku suosik, jos ty, niinku on, jos on suosikeissa toi Vivi ja Wagner, niin tota, tästä saa vielä tuotteet niinku tonne hyllyynsä sitten, että mun mielestä tää on ihan täyttä pelleilyä, eli 2/5. Mitä tässä sitten touhuilis tänään? Tänään on lämmintä, niin pirusti toi aurinko tuolta paistaa mukavasti. Sieltä se mollukka jaksaa paistaa oikein mukavasti. Se paistaa, eli mitähän tässä sitten touhuilis. No, jos ei nyt muuta keksi, niin juodaan tästä ainakin yksi karhu juodaan tästä. Että joo, ei tässä sen kummempaa, eli nautitaan tästä kesästä vielä tai lomapäivistä vielä, että perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko. 5 päivää täällä ollut nyt ja tosi hyvä, tosi niinku jännä. Joo, mä jatkan touhuumista tuossa ammuskella impillä tuossa. Joo, eli nyt mä voisin esitellä sen. Joo, esitellään sen mun imppi. Se oli 30. 30 oli imppi ja mulla oli tota tällaisia patejakin siihen tota hommattu. Eli minkälaisia pateja mä siihen otin. Eli meiltä löytyy nyt tällaisia pateja. Tällaisia oli yhdet. 2 pakettiloutaa, tällaisia 2500 on tässä ja tällaisia magnumeja. Magnumeja löytyy muutama paketti. Mä olin ihan ok, nämä magnumit. Tollasia, ottakaas nyt kun mennään kattoon tonne päin, mä saan tän auki tän paketin, noin. Sitten mä saan tän auki. No. Mikäs tässä on, kun ei kun no toinen aukee ainakin, mutta tää toinen ei nyt aukee, ottakaas ne hetki. No nyt se aukee, no niin. Nyt sitten, eli tällaisia nää on nää niinku teräväkärkiset. Ja sitten tässä on niinku nää toiset, eli mä otin tällaisia maalitaululuoteja. Magic Diablo 500 Camo. Otin tällaisia tylppäkärkisiä. 2 pakettia, että niitä on semmoisen 1000 kappaletta. Kyllä näillä nyt jonkun monta.
jonkun aikaa tässä räiskii ja ostaa sitä myöhemmin lisää näitä pateja sitten. Et kyllä näillä kahdella niinku padiloutalla pärjää helposti. Tossa on vähän noita, mitä oli ammuskeltu tossa ja kyllä nyt näillä pitäisi pärjätä. Niitä oli kaksi lootaa, eli tällaiset oli nää, että kaksi kertaa toi kaksi ja 250 näitä terväkärkisiä ja sitten kaksi tollasta 500 lootaa näitä ja siinä ja sitten siihen mun impiin tuli tämmönen kiikaritähtä, jota mä en oo käyttänyt, tämmönen rifle scope. Tällönen tuli, mä en oo sitä käyttänyt, se on aika vaikea tähdet tai kohdistaa. Eli tämmönen tää sitten on tää meidän meikäläisen tykki. Tykki sitten, että tossa on toi etutähtäin, tossa. Tosta vähän säädetään noita numeroita, että toi niinku säätää ylätähtäintä. Sitten tuolla kärjessä on toi tähtäin, toi tämmönen ja sitten tässä tosta kun painetaan tota pohjassa, niin aukee toi tähtäin, että lataussysteemi sit vertaan alas ja tällainen sitten, tämmönen peli 30. Täällä on nyt muhkee täällä sitten, vähän täällä mökillä sitten räiskiä tässä ja joo, tämmöstä. Ja nautitaan tästä olosta nyt, kun on niin hiljaisuutta ja saa tässä nyt nauttia. Ja kun on aikaa nauttia kertaalleen, mä en ole pitkään aikaa näin hyvin päässyt nauttiin tästä niin kun tästä olosta täällä mökillä ja tällaista. Mikä sen mukavampaa tässä sitten. Ei pystynyt kattoa, nyt toi koko ajan toi haarapääskynen pyörii tossa. Niin saatanasti tässä ympärillä, että siinä se menee se haarapääsky. Siinä se lentelee niin saatanasti koko ajan ja yrittää koko ajan lennellä tässä. Uskaltaa tulla noin saatanan lähellekin. Vättei se päälle tuu. Noin, siinä se vaan uskollisesti maassa vaan pyörii. No ja sinne päin se lähti sitten lentelemään. Imurin nurkilla oli räksynpoikainen, se toijutti mua. Sitten mä yritin ottaa kuvaa siitä, niin sitten se lähti pois. Sitten mä en kerinyt tekemään sille mitään. Ja kyllä noi täytyy nyt jahdata tässä jossain vaiheessa niitä räksyjä, kun ne on syödyt meidän mansikat melkein noi räksyt, että pitää ne jahdata, täytyy niitä alkaa. Laatikon! Tän laatikon sain nytten. Pitäis käydä kaivaan tosta mansikkamaalta multaa tähän ja laittaa sitten ne pinaatit tuleen. Mikäs tää herkku on, eli tää on Delta Mini Bag. Pituus 213 senttiä, leveys 140, korkeus 95, paino 2,5 grammaa. Delta. Joo ja räksyt on lähtenyt kaikki pesästä. Munaakaan siellä ei ole poikasia eikä mitään. Pesä on tyhjä. Ne lähti just sopivasti eilen kaikki pois. Sekin oli aika pulskassa oleva viimeinenkin siellä ja tällaista. Joo, ei tässä sen kummempaa, eli rauhallista ja kesäistä torstaita kaikille tasapuolisesti täältä mökiltä tähän.